Ja, total. Hey. Yes, I'm all hit up. Hyvä! Kuus noin, rauhas vaan! Jee! Toinen höykkä, toinen höykkä! Tyrmävio! Siitpeltti! Tyrmävio, tyrmävio! Jee! Just näin haltia rauhas vaan nyt ne otteet ja hukit! Hyvä sääntely! Myöntä loppuun asti, Santeri! Kurista kassoihin! Hukki sisään! Älä tipu! Eitö. Missä on eitö? Missä on eitö? Rauhas vaan! 20 jäljellä! Ui! Notkea! Notkea! Siit vaan polvet yhteen! Polvet yhteen ja sviippaa! Käännää sit raivo päälle! Tomo enake! Me jalkoi siitä! Ui! Sviippiis! Varmasti! Alle kaksi! Pääde! Santeri rauhan vaan! Minuutin erty! Edelleen johdossa! Ei tee! Hyvä! Tule otteet! Otteet, Santeri! Omat otteet ens! Santeri, kunnon kaadi! Hyvä! Minuutti 10:20 tappiolla. Sulle se halppi. Minuutti. Minuutti jäljellä, Santeri. Nyt on pakko mennä. Sulle se. Sulje. Pidä siinä. Alle minuutti, Santeri. 2-0 johdon. Pidä siinä. Yes. Hyvä, Santeri. Hyvä! Ylös vaan Tommi, nyt on 40 sekkaa jäljellä, onko se jotain hepää? Pidä päällä halla! Mikä vastuu näin, Tommi? Ei hyvä! Jee, iso vauva! Iso vauva! Santeri, 30 sekuntia! Jee! Hyvä, Santeri! Hei, missä on seippipiste? Missä on seippipiste? 4-0, 15 sekuntia jäljellä. Nyt on 4-0. 10 sekuntia, pidä siinä! Pidä siinä! 5 sekuntia! Pidä siinä! Hyvä, Santeri! Hyvä.